Täällä on meillä pullistelunäyttely. 154. Taas saadaanko tälle paskaselle sprayhoodille tehtyä jotain kiljusmaiseen tapaan, niin tää on hyvä tehdä auringon laskiessa. Ja tässä kohdassa ostin väärää teippiä. Täällä on meillä pullistelunäyttely. Eli pelastusliivien vuosittainen tarkastus. Eli meillähän on 2 paukkuliiviä. Yhdet tuollaiset kolmannet löyty, mutta oletettavasti niissä on hiilidioksidipullo on 2001 vuonna valmistettu. Ja näin tuosta numerosarjasta nyt voisi vähän päätellä, että olisiko ne nyt sitten 2001 vuonna tehty. Ja näillähän suositeltu käyttöikäisen 10 vuotta, niin ei niitä edes tarkisteta. Näitten kahden laukasin niin vanheni nyt helmikuussa. Elikkä 2 laukasinta on vaihettava. Sittenhän meillä on tollaset vähän niinku pelastusrenkaat tollasessa kovakeississä muutama kappale. Ja 1 tollanen kaiteeseen menevä teline, niin niistä toisen muistaakseni oli joo, Hilma on mukana toiminnassa. Niistä nyt olikohan nyt niin, että siinä on vanha toinen, eli 3 laukasinta tarvii tässä toisessa. Voisi nyt päätellä, että toi tarkoittaa 2030, mikä on sinänsä yllättävän pitkä aika, mutta oletetaan, että se pitää paikkaansa. Tämä oli muistaakseni 16 vuonna, ei kun 2020 vuonna oli tehty tämä toinen liivi. Ja oletettavasti 21 vuonna tämä toinen. Eli näissähän on 10 vuoden koeponnistusväli. Eli kun se 10 vuotta menee umpeen, niin sitähän ei enää saa käyttää. Ja minimipaino näillä pitää olla sillä välillä 139 grammaa pitää olla. Tää minimissään saa painaa. Niin silloin se sen 10 vuoden sisällä sitten on toimiva. Eli ei ole vuotanut. Siinä 12.06. Eli se on vanha se. Toisessa aina väärinpäinhän se pitää ensiksi ottaa käteen. Ja siinä oli minimipaino ja 0206. Niin, sekin on vanha. Mutta joo, tällä tavalla etenee keväthommat. Meillä on ollut 2 päivää paineistettuna, eli tiedetään, että se pitää paineen ja keuhkot on silloin ehjät, niin sittenhän ne voi tyhjentää ja pakata sitten käyttöön, kun saa ne laukasimet ja hiilidioksidipatruunat vielä kuntoon. No niin, katsotaan nyt sitten tää on nyt sitten noitten 260 nosteisen, eli 241 grammaa saa painaa se minimissään. Ja 247 on paino, niin ei ole vuotoa. Ja tässähän nyt muistaakseni oli, se on aina hyvä muistaakseni. Se on valmistu 20, eli 30 vuoteen asti käyttökelpoinen hiilidioksidipatruuna C. Sitten tässä oli Joan paukkuliivien
154 oli minimipaino niissä. Ja 158, eli toimiva sen puolesta. Ja mikäs näissä nyt sitten oli 2021 on tehty tämä, eli se on sitten 31 vuoteen. Eli muutamia laukasimia ja muutama pullo, niin päästään eteenpäin. Taas saadaanko tälle paskaselle sprayhoodille tehtyä jotain. Tätä ei tietenkään syksyllä passannut putsata, että se piti jättää näin kevääseen. Kokeillaan tällaista Navegaren kuomupesuainetta. Miten se noihin vuosien saaton pinttymiin käy. Toisen kaaren tuosta sisältä otin pois, niin helpotti vähän, että saatan levitettyä tälleen. Niin oli että ohjeissa, että ruiskutetaan pintaa ja annetaan vaikuttaa, niin kokeillaan silleen. Pesu on tehty tiskiharjalla ja sillä pesuaineella ja juoksevalla vedellä, niin otetaan loppukäsittelyyn toi Ryopin akkupainepesurilla, mihinkä tulee vesijohtovesi suoraan, niin saataisiko sillä tehtyä vielä jonkunlainen merkki tuohon vähän vielä puhtaammaksi. Ainakin saadaan huuheltua kunnolla. Niin, ehkä se painepesuri tosiaan teki sille ihan hyvää, kun sitä painepesuristahan nyt ei niin mahdottoman kova paine tuu, niin ei ehkä niin herkästi rikokkaan asioita, mutta annetaan sen siinä nyt sitten kuivua, jos se olisi vähän vähemmän tollanen vihreä kuin mitä se oli. Vaatinee vielä lisäpuhdistuksia. Vaikka paikoin on lähtenyt ihan ok puhtaaksi. Ja sisäpuolelta ehkä vielä vähän paremminkin, mutta ehkä on jäänyt vaan pyhäpäiviä hankauksessa. Tuollakin tommonen joku kasvusto vielä. Ja ikkunathan on haalistunut aika lailla. Katsotaan löytyisikö niihin joku järkevä aine. Sehän ei voi olla mikään liuotinpohjainen eikä semmonen, että sehän vaan muovia sulattaa sen verran, että se muuttuu vielä sameammaksi. Pitkässä juoksussahan oli ajatus, että tehdään sellainen hard dodger, eli kova sprayhood siihen tilalle, niin homma onnistuu paremmin ja saadaan parempi suoja siitä sitten kokonaisuudessaan ja sitten voidaan miettiä sitä freimiä sinne, teräskehikkoa kautta alumiinikehikkoa sinne veneen taakse, niin saataisiin niitä aurinkopaneeleita sinne ja siitä saataisiin sitten yhdistettyä katos kokonaisuudessaan siihen istumakaukalon päälle. Katsotaan mitenkä vuosien saatossa hommat edistyy. Posti kuljetti meille vähän karttoja, niin testataan, että ne toimii. Eli sen verran tuli päivityksiä tehtyä, että meillähän on tollanen, tai oli tollanen GPS Map 525. Sinänsä siinä ei mitään vikaa. Vähän hitaasti se sitä GPS-signaalia otti, mutta siinä meillä oli erillisenä Garmin Dragonfly 4 sitten taas niin kuin kaikuna, eli syvyystietoa antamaan. Niin sattui kohdalle tällainen 720 S, missä nyt sitten kaikuanturi on samassa, eli päästään kahdesta laitteesta yhteen laitteeseen. Ja vanhassa plotterissahan meillä oli Etelä-Ruotsin kartat. Se ei nyt sinänsä ollut myöskään ongelma, koska meillä Navionicsin sovelluksella nähdään tabletista ja puhelimesta asioita, mutta nyt tuli sitten Pohjois-Euroopan kartat
saatiin, missä oletettavasti myös järvet on. Eli jos nyt joskus Saimaalle eksytään, niin sieltä löytyy. Ja tää näyttäisi sijaintitietonaan aika hyvin ottavan saman tien. Elikkä nyt päästään Itämerta ja Norjan rannikot ja kaikki kattelemaan ja vaikka Svalbarkeilla käymään, jos siltä tuntuu. Ainoana huonona puolena, mitä olen jossain määrin myös vannonut, että en koskaan sekaannu, niin on tämä kosketusnäyttö. Mutta saadaanko se asenneltua semmoiseen paikkaan, että se ei vedelle joudu alttiiksi. Ja niille, jotka ei ole meitä seuranneet, niin tietona, että tuolta Askersundistahan, eli Vätternjärven pohjoispuolelta, niin käytiin vene hakemassa. Ja tuolta laitureilta löytyi Bonvivantin paikka silloin. Ja nythän kotisatamana on Kokkola. Mutta joo, tää näyttäisi ihan toimivan. Ja suuntimakin näytti kohdalleen, kun etelään päin katellaan. Ja sinne päin meillä keula näytti tuolla äsken. Täällä näyttäisi tietoa meillä olevan. Tällä varmaan päästään eteenpäin. Jottei ihan tuhlaukseksi meniks, niin 525 Garminille ja Dragonfly 4 löytyi ottaja kaveripiiristä, niin täällä Sisä-Suomen järviä pääsee niillä sitten kattelemaan jatkossa. Mutta näyttäisi toimivalta paketilta. Tuolla kuomu kuivuu uudelleenpesun jäljiltä. Loppu akkupesurista, ryopista akku, niin loppu kesken myös sitten pesut. Täällä oltais Kokkolassa. Bonvivantti siinä makailee. Pressu on taas vähän liikkunut tuulten mukana, mutta ei anneta sen häiritä. Tänään oli tarkoitus myrkkymaalia ehostella ja katsoa, että mikä tilanne tuo meidän rautakölin suhteen, että saataisiko siitä ainakin osittain, mistä ruoste on tullut läpi, niin sitten fiksattua vähän. Ja ajattelin kokeilla, että lähtisikö tää ihan käsin hiomalla, eli ilman koneellista voimaa karhennettua ton aikaisemman maalin ja siitä eteenpäin sitten jatketaan samalla myrkkymaalilla, niin ei ole tarpeellista ottaa kaikkea pois. Mutta optimaalinen tilannehan tietysti on, kun ei nyt ihan tasan tarkkaa tiedetä, että onko siellä epoksia alla vai ei. Mikä selviää kyllä varmaan tänään, kun vähän raaputellaan. Niin, olisi vetää koko pohja puhtaaksi ja näin oli alun perin tarkoituskin, mutta elämä. Niin mennään nyt tälleen. Hiotaan ja suditaan. Ja katsotaan mitenkä tää tästä lähtee. Niin joo, tarkoitus oli tähän tehdä muutakin
esimerkiksi ottaa toi pressu pois tosta ja niin edespäin, mutta minähän unohdin tietenkin veneen avaimen kotia. Joo, se on 200 kilometrin päässä, niin siitä on hyvä lähteä liikenteeseen, niin tehdään se, mitä pystytään. Ensimmäinen moka. Ostin tallaan jatkovarren. No, täällä kierteet. Täällä ei. No niin, siinä on vähän kevyttä hiontaa. Tälle puolelle toteutettu. Irtonevat systeemit. Tiedä mitä siellä on tossa pohjalla. Ehkä se vaalii tuntuu se kupari, mitä tossa on tossa myrkkymaalissa, niin tolleen tuo. Ehkäpä siihen tarttuu jo seuraava kerros. Ei sillä, että tää nyt vielä olisi tehty. Pintaraapasu toteutettu. Ensimmäinen raapasu tehty. Niin peittoa viitti ottaa pois, kun ei nyt ole sprayhoodia, että jos sattuu satamaan, niin ei ole sisällä vettä. Mutta tää puoli nyt köliä lukuun ottamatta hiottu käsin. Ja ehkä siihen nyt sitten samaa myrkkymaalia tarttuu. Tää toi miettiä, että kuinka hyvin se lähtisi. Ihan kokonaan puhtaaksi, niin voisi laittaa ruosteen estoaineen tai syöjäaineen siihen ja sitten käy hakemassa vaikka epoksia, niin yhden kerran epoksiakin vetää siihen vielä. Niin, oispahan sekin nyt sitten aloitettu. Tää puoli vaatii vielä vähän huomiota. TV-lähetykset loppuu Bon Vivantilla. Antenni on näköjään lähtenyt tuulen mukana paremmille seuduille. Otetaan sitten kumminkin toi tarppi pois ja toivotaan, että se niin paljon ei sada, niin onnistuu vähän paremmin tää homma. No niin, Bon Vivantti on vapaa pressuista ja katsotaan sitten mitä tuo rälläkkään liitetty teräsharja tekee tuolle rautakölille. Saataisiko me sitä vähän paljastettua, että saatais sinne se ruosteensyöjä ja siihen sitten epoksi päälle. Tuonne saumaankin meidän ehkä jotain vähän laiteltavaa. Mutta muuten nyt rupeisi ehkä kylet olemaan myrkkymaalia vaille valmiit. No niin, päätöksien aika. Sieltä jonkunlainen joku vahvempi kerros löytyy. Useampaa eri väriä. Voisi olettaa, että siellä epoksia jossain kohdassa on ollut, niin laitetaan sitä ruostesyöppöä noihin kohtiin, mitkä on nyt hiottu auki. Ja sitten annetaan sen muuttua mustaksi ja sitten vetää myrkkymaalia päälle. On sitä vähän jotain väriä tarttunut, vaikka on ollut kokonaan marimaski. Ehkä sitä on tullut pyyhkästyä kädellä vähän sitten. Mutta äkkiseltään voisin sanoa, että on kumminkin puhtaampi kuin aika moni muu, jonka videoita on kattonut, joka on myrkkymaalin kanssa pelannut. Tätä Motonestistä saatavaa rastoppia meinasin siihen laittaa, mutta pyykästää sitä ennen niitä vähän tuolla tinnerillä. Annetaan ruosteensyöjän vähän kuivua. Oi helvetti. Vielä kun ajattelin, että ei olisin pärjännyt pienemmällä sinisellä, mutta smurfiksihan sitä on tullut. No siis ajattelin lähteä käymään Motonetissä, niin saa vähän varaosia
autoa ja toi ruostesyöjä tuossa saa kuivua rauhassa, niin ohjeessa oli, että noin 3 tuntia 20 asteen kelillä, niin tässä voi pari tuntia vierähtää. Mutta ehkä se ei ole niin justiinsa. Käydään asioilla ja hoidetaan sitten myrkkymaalit pintaan. Ei se ruosteenestomaali tai ruosteensyöjämaali nyt ollutkaan ihan semmoista niin kuin mä ajattelin. Eli ajatus oli, että sen olisi voinut jättää sinne, mutta ohjeissa oli, että piti hioa ja putsata asetonilla vielä ennen maalaamista. Mutta katsotaan mitä tässä tulee. Eiku myrkkyä pintaa. Siinä nyt jo teippauskin näkyy. No niin, paikat ja vesirajat ja kylin etureuna ja peräsimen eturaina on nyt yhden kerran veetty. Ajatus tänään, että nyt laitoin ohentimen tuonne sekaan, niin nyt veetään vielä kertaalleen läpi. Niin saa sitten kuivua siinä rauhassa, vaikka 8 tuntia oli päälle mailausaika ohjeen mukaan, mutta näyttäähän tuo aika hyvin tuohon kuivahtava. Sen verran tuulee ja vähän aurinkokin paistelee. Siinä ainakin maalia. Ei se nyt ehkä täydellinen ole, mutta jospa sillä nyt menettelisi seuraavan kauden. Juhlallinen tilanne seuraavaksi, kun tuon vesirajateipin saa repiä pois. Eikö se ole aina se juttu? Luonnollisesti kiljusmaiseen tapaan, niin tää on hyvä tehdä auringon laskiessa ja tässäkin kohdassa ostin väärää teippiä, mutta jospa tää nyt ajaisi asiassa. No ei sielläkaan hirveästi on valskannut. Ja nyt just kun pääsin sanomasta, niin siinä sitä sitten. Sain nostettua nuo etujalatkin tolleen tosta eestä pois. Niin pääs maalaamaan sen kohdan, että ainoastaan takajalkojen kohta jäi maalaamatta. Siinä sitä on ensimmäisen puolen kasa. Joo, ensimmäinen kerta meikäläiselle, kun myrkkymaalia maalasin. Mutta ja ajatushan alkuperäinen oli, että niin kuin on jo kertonutkin, että epoksit olisi vedetty sinne pohjaan, mutta sieltä jotain semmosia vastaavanlaisia jämiä löytyi. Niin. Ja ei näkynyt huolestuttavia rakkuloita, niin jospa sillä pärjäisi nyt hetken aikaa. Kyllä näissä maisemissa kelpaa. Tuollainen vähän tummempi pilvikin tuossa just kun ajattelin, että se ei sataisi. Mutta ehkä se on tuollainen häivähdys vaan. Mutta joo, autokin tuli vähän täyteen, kun viikkasin pressun noinkin nätisti sinne. Joo, ja kun ei täällä nyt ole roskiksia eikä mitään, niin kaikkihan on vietävä tietenkin pois. Elois myrkkymaalia tuon verran, että takatassujen kohdat sais maalattua ehkä. Jos huomenna sais tuotua jonkun pönkän, niin voisi aina irrottaa yhden puolen kerrallaan mahdollisesti. Tuosta niin sieltä alta voisi vähän väkerrellä ja antaa vähän aikaa kuivua ja tyrkkästä takaisin tassu tai sitten antaa olla. Sekin on tietysti vaihtoehto. Mutta joo, viedäänpäs vielä sitten tavaroita vähän tonne
veneeseen kyytiin ja katsotaan, että jos sattuu tuulemaan, niin mitään ei lähde. Sitten tuulen mukana tuolta noin, mutta tästä on hyvä jatkaa kesäodottelua. Nyt on ainakin myrkkymaalit maalattu vielä, kun saadaan vähän muutama anodi vaihettua ja pitää nyt vielä katsella noin läpiviennit oikein tarkasti, että onko niitä tarve uusia vai nöy. Vessan läpiviennit on varmaan ihan ok vielä tuossa. Mikä on porukan raadin mielipide, että maalataanko noi läpiviennit yli myrkkymaalilla vai vai kiillotellaanko ne? Täällä olisi keittiön otto ja poisto ja vielä tarkemmin noin koneen otto, niin ne olisi ehkä akuutimmat. – 19. huhtikuuta jo. Taas ollaan Kokkolassa. Sisä-Suomessa ei juuri tuullut, mutta täällä kyllä tuulee. Ei nyt kovasti, mutta 3-4 metriä sekunnissa viileitä tuulta pohjoisen suunnasta, niin sehän riittää. Eli pukeuduttava on. Viime kerralla saatiin myrkyt maalattua, tai myrkyt ja myrkyt, mutta pohja maalattua. Ja nyt oli ajatus, että saataisiin noin takatassut vielä siirrettyä vaikka puoli kerrallaan. Niin saisi niidenkin alta maalattua. Nehän voisi vaikka nostaa periaatteessa tonne vaaton kohdan yläpuolelle. Varovasti luonnollisesti, ettei keikkaa koko kippo. Mutta näin, ja sitten kaikuanturi, eli meillä Dragonfly 4 Reimarinilta, niin on antanut syvyystietoa ja kaikukuvaa. Takana tuossa toi anturi, niin otettava se irti ja Dragonfly 4 lähtee jatkamaan muualle elämäänsä. Ja samoin kuin se Garbinin GPS-mäppi, mikähän se nyt sitten mahtoi olla, 520, 525, niin sekin lähtee jatkamaan maailmaa. Ei nyt mitään uusia tullut tilalle, mutta GPS Map 720 S, eli siinä yhdistettynä kaikuanturi. Siinä samassa paketissa niin ei tarvitse kahta laitetta ja sitten on Pohjois-Euroopan kartat siihen, niin ne on ihan hyvä peruskartasto siinä. Ja tokihan meillä nyt sitten tabletilla ja puhelimella Navionicsin sovelluksen kautta mennään ja suunnitellaan asioita hyvinkin pitkästi. Katsotaan, mitenkä noita paperikarttoja saadaan tästä alueesta. Ensi kausi on vielä vähän pohdinnassa, että mitenkä se edistyy, mutta ilmeisesti Haaparanta nyt on ainakin yhtenä kohteena sitten, ja on puhuttu Viron edustaakin, mutta se nyt jo vaatii sitten vähän enemmän aikaa ja pientä paneutumista myös se, mutta katsotaan. Viime kesähän nyt oli niin kuin aikataulutettu siis siltä puolelta, että kotia vaan piti päästä veneen kanssa, mutta nyt tämä tämän vuoden aikataulut, niin yritetään laittaa mahdollisimman löyhät, että päästään nautiskelemaan veneellä olosta ja enemmänkin sitä ehkä
kuin sitten sellaista tiukkaa siirtymistä paikasta toiseen. Kööpenhaminakin on käynyt tuossa puheissa, mutta ehkä tämä tästä vielä tarkentuu. Itsehän en ole sellainen hirveä suunnittelija, että monta kuukautta aikaisemmin suunnittelisin asioita, vaan yleensä hyvinkin extempore pohjalta mennään. Ehkä nyt tässä tilanteessa pohjasuunnitelma pitää toki tehdä, mutta tilanteiden mukaan mennään. Niin kuin kerroinkin, niin siirsin tuossa maalatessa noin tonne ylemmäs. Siirretään niitä nyt vähän takaisinpäin ja sitten voidaan siirtää näitä. Avaimia mulla tietenkään ei ole mukana muuta kuin tietysti veneessä on. Mutta katsotaan onnistusko se, että saataisiin siirrettyä vaikka tuohon vesirajan tuntumaan. Säätöähän tässä pukissa kyllä on, että riittää. Tarvii kyllä sanoa, että en mä tästä tuulesta niin paljon perusta. On sellainen, niin kuin joskus aikaisemminkin sanonut, niin jonkunlainen viharakkaussuhde tässä asiassa, kun Kotkassa asunut nuoruudessa, niin ainahan oli vastatuuli, kun pyörälläkin ajoin. Niin sama tarina jatkuu näin purjehtiessä. Mutta joo, kulkuaukko on saatu auki ja pari työkalua sieltä sisältä ja vanhan plotterin pinta-asennusteline lähtee mukaan kanssa, niin jospa se tästä edistys tämä homma. No niin, siinä sitä on. Molemmat tassut siirretty ylemmäs. Positiivista on se, että vene ei liikahtanutkaan. No niin, ensimmäinen kerros olisi tassujen alla ja läpivientien päällä maalattu. Sitten varmaan pitäisi ruveta purkamaan tuota kehikkoa ja sitten ottaa niitä antureita pois. No niin, kansi olisi vailla telttaa. Puuosat on saatu purettua ja vesipussit on irti, niin saadaan ne kotiin ja varmaan yritettävä nyt sitten vanhan plotterin virtapiuhaa ja kaikuanturin jalkaa ja sen virtapiuhoja ottaa mukaan vielä kanssa. Ja mietin tossa, että laittaisiko ton sprayhuudin nyt paikalleen vai ei. Ja huonona puolena on se, että jos nyt on kovin isoja myrskyjä, niin se voi olla vähän kovilla, mutta jos ei sitä laita, niin tuleeko meillä tästä oviaukosta vettä sisään. Niin se nyt on sitten kysymysmerkki. Katsotaan mitenkä tässä epistolissa käy. Sen verran rupeaa aurinkoenergiaa olemaan jo, niin meillä hupiakku floatissa ollut jo aina kun tässä on käynyt, niin laitoin akkureleen piuhat toistepäin, niin se nyt ylläpitää sitten myös meidän starttiakkua ja keulapotkurin akkua. Koko järjestelmäni on sitten mukava lähteä. Toivottavasti ne ei räjähä tässä välissä. Niin kuin sotkusta voi päätellä, niin jotain on tapahtunut. Mutta mikäs tässä tuusaillessa? Nyt on Dragonflyn kaikuanturi irrotettu. Oli vähintäänkin mielenkiintoinen operaatio ja se jalka nyt vielä on tuolla pohjassa, mutta saa jäädä sinne. Toi pedastaali pitäisi peittää. Niin on käynyt, että Hannes-myrskyssä, ei ennen Hannesta, mikä oli myrskyn nimi, mikä lie, niin siinä lähti meidän pelastaalin huppu suojapussi oletettavasti jonnekin tonne suuntaan. Että jos sinisen Ruotsin kirjoituksella varustetun pedastaalin pussin löydät, niin tiedät kenen se on. Mutta sitähän nyt ei todennäköisesti enää löydy.
Ja mitäs muuta? Joo, niin. Meillä oli tuossa sellainen Karminin joku muukin vanhempi plotteri, niin sen piuhat on irti ja 525 piuhat on irti ja saatiinhan tässä ehkä jotain valmistakin ja se teline on purettu tästä kannelta ja puut nyt on vielä jää tänne. Niitähän nyt ei mikraa saa millään. Tai ehkä sais, mutta näin. Ja päätin nyt, että en laita sitä sprayhuudia tuohon vielä, vaan jatkan sen pesua kotona. Niin, katsellaan mitenkä hommat edistyy. Mutta pohjan puolesta vielä vähän sikaähmää laittaa tonne kölisaumaan ja sitten mikähän se akselituen nimi nyt sitten on, niin siihen niin juuree kanssa vähän sikaähmää ja varmaan pohjan puolesta olisi ready. Jos ei nyt sitten niitä läpiviintejä vielä tässä viime tinkaan rupea vaihtamaan. Mutta puhistaan niitä vähän pitää. Sen verran on siellä sisällä kakkaa, kasvustoa. Eli ei haittaa vaikka sen merivesisuodattimen nyt sitten tonne asentelee tulovesiletkuun. Jossain kohdassa ajattelin tehdä niin, että nythän meillä tulee 3 kohtaa tulee vettä sisään, vessaa ja keittiöön ja koneelle ja koneen altakin niin kuin 2 kohdasta, eli merivesi ja sitten niin kuin hanaa ja sitten koneelle jäähytys, niin ehkäpä minä rakentelen semmoisen yhden vähän isomman ulosoton kuin läpiviennin ja siitä haarottelen sitten joka paikkaa sitä merivettä, minne sitä nyt sitten mahtaa tarvitakin. Niin eipähän ole niin montaa läpivientiä sitten. Mutta niitä tulevaisuudessa ja tosiaan se sprayhuurihan oli tarkoitus jossain kohdassa kovana tehdä ja taakse oli se aurinkopaneelikaari jossain kohdassa tehdä ja jos nyt oikein hyvin menee, niin siitä sitten katos tähän vähän pitemmällekin istumakaukalon päälle. Eli tarppi meni rikki ja toi pedastaalin huppu lähti jonnekin kadoksiin ja toi TV-antenni lähti kävelemään. Niin siinä taisi olla talven tuhot näin ensi alkuun. Ei muuta tuu mieleen eikä muuta ole löydetty. Sen verran tein havainnon tuossa kaikuroanturia nykiessä, kun otin ton ohjauskvadrantin tuolta esiin. Ehkä saatoin teurastaa sen nimen, mutta sieltä löytyi tuollainen tasku, missä vettä oli, niin se pitää jossain kohdassa puhistella ja silleen semihaperoa vaneeriakin sieltä löytyi samoista koteloista, mutta siinä tulevaisuudelle. Laitetaan tavarat kasaan eli tonne takaisin tonne laatikoihin ja peitetään pedastaali tuolla tarpilla. Niin eiköhän siinä ole sitten tälle päivälle ihan vähintään riittävästi.